Heipä hei, pitkästä aikaa. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Sitten jäätykin. Joo, ei olla oikein tänä kesänä ajettu. Nyt ollaan menossa Iron Drift Kingiin Saksaan ensi viikolla. Ollaan muutama testi ajettu tälle kaudelle, että käytiin Lapualla ajaa ja siellä vähän tuli omituisia ääniä voimansiirrosta ja sitä tutkittu ja hutkittu tuossa jonkun aikaa ja Miika sieltä löysi jotakin. Sieltä täältä löytyi erinäisiä asioita. Se voi niitä avata paremmin. Mutta nyt ollaan Pesämäellä. Viimeksi käytiin Lapualla ajaa, sillä ei oikein kuvailtu mitään. Juho oli kipeä. Mutta auto toimi siellä koko päivän. Ajettiin aika paljon. Nyt ollaan oltu Pesämäellä koko päivän ja auto on toiminut hyvin. Niin hyvillä mielin sitten sinne Saksaan. No niin Miika, sit sä voit heittää asiantuntevat kommentit siitä, mitä siellä oli. No joo, eli tämän kauden ekat testit oli niin. No talvella totta kai huolto, siinä vaihdettiin kakkosen rataspari Samsonakseen ja siinä sitten laitettiin pari siirtäjää vaihdettiin. Sitten auto nippuu ja Lapualle ajaa, niin se niinku värisi se voimansiirto aika kovaa ja no se sitten otettiin perä auki, siellä oli aika paljon väliä. Niin sieltä oli se spoolista se niin kun vetoakselin poori, niin se oli niin kun hampaan verran jo mennyt puneelle ja no se lyötiin takaisin reikään, kun ei ollut uuttakaan osaa ja toivotaan, että se menee Saksan reissuun. Ja laatikossa oli sitten, sieltä oli se yksi prikka mennyt vähän huonoksi, mikä pitää sitä niin kun viimeistä ratasta siellä suorassa, niin se sorvattiin sinne sitten uusi siinä. Sen toivoisi, että jos se helpottaisi niihin värinöihin ja no se prikka ei auttanut mitään. Sitten laatikko kasaan ja sitten se viimeinen holkki kanssa sinne joken taakse, niin se laitettiin ja koko pötkö pyöri suoras ja näin ja aina vain oli värinää sitten ja sitten vaihdoin sen holkin sinne jokehen laatikon päähän, niin sitten se rauhoittui se värinä siitä ja sitten se rupesi toimii ja sitten käytiin Lapualla ajaa ja tuntuisi toimimaan kaikki ja nyt on Pesämäkeä hinkattu päivä ja tuntuisi toimimaan aina vain kaikki, että käy hyvillä mielin Saksaa, että muuta kuin nitropullot täyteen sinne särkemään vehkeitä, että eipä siinäpä ne aika lailla kaikki tiivistettynä. On siinä useampi kerta on purettu ja kasattu taas voimansiirto, kun ei löydy vikaa. Onneksi se löytyy sitten, vaikkei selvää vikaa ollut, mutta vaihtoo vain osia, niin sitten se vaan yhtäkkiä hävisi se ongelma. Mystisiä juttuja välillä, mutta eipä niille aina mitään voi. Mutta pääasia, että se toimii nyt. Olisiko pitänyt katsoa kameraa, otanko uusi? Hymyile nätisti. Niin.
Mitäs muut? Pitäisikö mainita, että kuvattiin vähän mainosjuttujakin täällä tänään? Joo, uusi energiajuoma tulee. No nyt on hyvä sanoa tähän videolle, että huomenna lanseerataan, mutta torstaina 8.8. PTV Labsin tuote. Kannattaa maistaa. Meikäläisen lemppari oli toi sininen. Oli hyvää. Sokeritonta. Ei mene hampaa pilalle. Joo, hei, mutta käykää Iron Drift Kingin sivuilla. Siellä on kuljettaja-äänestys, niin se vaikuttaa lajittelusijoitukseen. Ja minäkin saan siitä vähän rahaa, jos menette äänestää, että maksaako se euron per ääni. Niin, jos haluatte tukea sillä lailla, niin se on yksi mahdollisuus. Two chassis shit engine. What the fuck? Thank you. Ottaisko yhden vielä? Ei oo. Pitää lämmittää. Mä otin sinappia ainakin 4 makkaraa. Siellä on avaamattomia paketteja vieläkin. Joo, asetuleeni loppu.